No niin, nyt joo, kuule. Ahaa. No niin. No niin, aina Vaimelmisen rinki. Minä olen Kaido Kuukap ja me olemme Vaimelmisen kärpset. Alustamme soijetusliikutusteka. Koik yhdessä. Koos! Liikunta käsi. Yksi, kaksi, koli. Neli, yksi, kaksi, koli. Neli. Liikunta käsi. Koli. Neli, yksi, kaksi, koli. Neli. Koik yhdessä. Koos! Selle suurepäräsel diskomuusika taktis, mille on väidu teest Eurovisioni helilooja Virmus Sisali. Sellist rytmoimlemist ei näe Eurobordis omast Philips televiisorist.
kroppa nimittäin valmistautuu tuohon vinyleiden ääressä pistämään kohta jotain äänsi hyvää musaa. Pääsit Facebookiin, katso. Pääsit Facebookiin. Niin. Musta ottaa kuvan meistä tuolla niitä alkuperäisiäkin. Topo on aloittanut 2-vuotiaan, eikö 4-vuotiaan kiertoa? 4-vuotiaan, 53 tai 4. Niin. Kulmia kiertoa. Oh.
Euroopan Ruotsista ja Final Countdown. Kyllähän tää ihan napakka ja mukava biisi oli. Muistatteko tämän? Lip sync! Funky sound! Kaikennäköisiä hassuttelukappaleitakin jossakin.
siinä.